Tervehdys taas. Tänään sukellamme taidemaailmaan elokuvassa Helene. Ja sitten katsomme, mitä kuuluu eläintohtori Doolittlelle. Lopuksi katsomme, miltä näyttää pahojen poikien elämä elokuvassa Bad Boys for Life. Annetaan naisten aloittaa, eli Helene, ole hyvä. Rakas Helene, vaikea pukea ajatuksiani sanoiksi. Aion palata Helsinkiin. Haluaisin kovasti tavata. Minua ei päästetty sairaalaan katsomaan sinua. Se oli raastavaa. Kukaan maalari ei ole työssään yhtenäkään päivänä saavuttanut sitä, mistä uneksi. Ja mihin uskoi aamulla. Miten sen kestää? On vuosi 1915 ja paikkana Suomi. Helene Schärpek elää unohdettuna taiteilijana iäkkään äitinsä kanssa maaseudulla. Heleneä esittää Laura Birn ja mukana muitakin valovoimaisia näyttelijöitä. Esimerkiksi Krista Kosonen, Eero Aho ja Johannes Holopainen. Viimeisimmistä näyttelyistä on kulunut jo vuosia. Ja Helene on jatkanut maalaamista ainoastaan omasta intohimosta. Kaikki muuttuu, kun taidekauppias löytää Helenen sekä tämän 159 upea maalausta ja haluaa järjestää suuren yksityisnäyttelyn. Helenelle käänteentekevä hetki koittaa kuitenkin vasta, kun hänet esitellään Einar Reuterille. Kukaan nuori Einar? Hän on metsänhoitaja ja taiteen harrastaja, Helenen töiden intohimoinen ihailija. Einarista tulee Helenen uskottu ja myös rakastettu. Mennään nyt kuvauspaikalle katsomaan, miltä siellä näytti viime kesänä ja kysytään leffan tekijöiltä tästä leffasta. Hyvinkäällä Suomen rautatiemuseon alueella. Kuvaukset meneillään elokuvasta Helene, joka on Antti Jokisen ohjauksessa tehtävä Helene Schärpekin elämästä vuosilta 1915-1920 välillä kertova elokuva. Tässä oli kaksi kohtausta, mitä me kuvattiin. Että yksi oli tällainen, missä toi Einar Reuter oli vierailemassa niin Helene Schärpekin tuolla kotona Hyvinkäällä ateljeessa. Nyt hän lähti tästä junalla takaisin Helsinkiin. Et Hyvinkäähän oli tämmöinen aika iso keskipiste junaliikenteessä niin siihen aikaan. Me kuvattiin eka se ja sitten toisessa kohtauksessa niin Helen ei ollut 15 vuoteen Helsingissä. Ja siellä oli nyt hänen näyttelynsä avaaja ja sitten Kösta Stenmanin tuolla salongissa. Ja hän palasi siltä reissulta, niin me kuvattiin se tässä nyt samaan aikaan. No Helene Schärpek on taiteilija, joka on varmasti aika tunnettu taulujensa kautta Suomessa tänäkin päivänä, mutta sitten me ollaan haluttu elokuva tai me ollaan pyritty katsomaan, niin kuin, että kuka siellä oli niiden taulujen takana ja minkälainen henkilö. Mä näyttelen Magnus Schärpekin, joka on tuon Helenin isoveli, joka tavallaan hoitaa perheen raha-asiat niin kuin siinä vaiheessa. Siinä aikana näin miehet toimii, että oli se perheyhteisö minkälainen tahansa. Tähän nyt kuuluu äiti ja sisko ja sitten tavallaan tällä Magnuksella oma perhe, mutta silti hän vastaa niin kuin raha-asioista ja se sitten synnyttää erilaista skismaa sisko ja muiden välillä. Mun rooli on Helena Westermark, joka oli siis Helen Schärpekin elinikäinen ystävä ja kuvataiteilija itsekin ja kirjailija ja naisasianainen oli perustamassa unionin naisasialiittoa. Eli mä esitän Einar Reuteria, joka on torniolainen metsänhoitaja ja itse oppinut taidemaalari sekä aktiivinen kirjoittaja.
ja Einar oli kauneuden etsijä ja korven kulkija ja kosmopoliitti, jolla oli hyvin tarkka vainu taiteeseen ja semmoinen tyyppi, joka veteli rotsi auki, ei tarkoita, että hän se oli mitenkään ylimielinen, mutta semmoinen, että keskittyi ehkä muihin juttuihin kuin, että se veti niin kuin hyvällä tyylillä pariisilaisissa vaatteissa ja saattoi jäädä yhtäkkiä tuijottelemaan jotain kukkasta jossain pitkäksikin aikaa ja niin kuin rauhallinen ja luotettava. Mä ehkä kuvasin sitä vähän niin kuin haapapuu, että semmoinen niin kuin jykevä runko, mutta sitten semmoiset herkät lehdet, jotka aistii sitten ympäröivää maailmaa. Minusta Helen elokuva on taiteellinen elokuva, ehkä jopa liiankin taiteellinen ja realistinen minulle. Jos pidät Helenen maalaustöistä ja muutenkin taiteesta ja taidemaailmasta, niin tämä on juuri sinun elokuvasi. Minä hieman pitkästyin tätä katsellessa. On tässä elokuvassa rakkaustarinakin, vaikkakin se tuntuu kummalliselta, mutta perustunee kuitenkin tosi tapahtumiin. Einar rakasti Heleneä ja ainakin Helene rakasti Einaria, koska tässä jossain välissä Einari meni toisen kanssa kihloihin, mutta silti halusi tavata Heleneä. En tiedä, onko sattumaa, mutta elokuvan kannalta on hyvä asia, että nyt samaan aikaan kun leffa tulee teattereihin, voi käydä katsomassa Ateneumissa Helenen maalauksia. Minun tämä taiteellinen kuvaus Helenestä ei kuitenkaan tehnyt suurta vaikutusta, joten annan tälle teokselle vain 2 tähteä. Red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself. Robert Downey Jr. astuu uusiin saappaisiin elokuvassa Eläintohtori Doolittle. Lastenkirjallisuuden klassikkoon pohjautuvassa tarinassa miehestä, joka osaa puhua eläinten kanssa. Edessämme on vaarallinen matka. Pakatkaa matkalaukut! Osaat puhua eläimille. Omalaatuinen John Doolittle, jota esittää Robert Downey Jr., on kuuluisa lääkäri ja eläintohtori entisajan Englannissa. Kohdattuaan suuren surun hän on erakoitunut sulkeutumalla kartanoonsa seuranaan sekalainen joukko eksoottisia eläinystäviä. Mutta kun nuori kuningatar sairastuu vakavasti, vastahakoisen Doolittlen on lähdettävä etsimään parannuskeinoa merten takaa myyttiseltä saarelta. Matkasta tulee huikea seikkailu ja tohtori saa takaisin elämän ilonsa ja rohkeutensa löytäessään uusia ihmeellisiä eläimiä ja kohdatessaan vanhoja vihollisia. Ei haittaa, jos pelottaa. Päivää, Barry. Päivää, lounas. Jotenkin me vain kuulumme yhteen. Tohtorin matkaan löytäytyvät nuori oppipoika ja kokonainen kaarti luontekkaita eläinystäviä. Arga gorilla, innokas mutta pieniälyinen ankka, alituiseen keskenään kinastelevat nyrpeä strutsi ja pirteä jääkarhu sekä päättäväinen papukaija, joka on Doolittlen tärkein neuvonantaja ja uskottu. Lost your damn mind. Even the Batmobile don't hold the road like this, bitch. Tight pants and fast cars don't make you Batman, Mike. Bus.
Pahat pojat Mike Lowry, jota odotetusti esittää Will Smith, ja hänen parinaan Marcus Burnett, jota esittää Martin Lovrense, ovat yhdessä vielä viimeisen kerran. Muistan, että tämän tarttuvan biisin, Bad Boys, What's Again? No en jatka tämän pidemmälle, sillä ensimmäinen Bad Boys ilmestyi vuonna 1995, ja se oli menestysleffa. Sitten seurasi Bad Boys 2 vuonna 2003, ja nyt uusi leffa Bad Boys for Life, jossa kootaan menneet ja katsotaan tulevaisuuteen. Mike, we got more time behind us than in front. Man, please. Because I'm gonna be running down criminals till I'm 100. Not me. I'm retired. What happened to Bad Boys for Life? It's time we be good men. It is Bad Boys for Life. Who the fuck wants to sing that song? Olen aina pitänyt tuon kaksikon toiminnasta, ja niin on muuten moni muukin pitänyt. Tarina tässä elokuvassa on mielestäni ihan hyvä, vaikkakin arvasin jo ennen kuin tunti tuli täyteen, mikä on tämän leffan jujun juoni ja ratkaisu. Ihan hyviä juonenkäänteitä ja toimintaa todellakin riittää, vaikkakin alussa vähän huijataan katsojaa ja lopputulos on vähän kökkö, siis vain alkukohtaus. Korvaako uusi osasto nimeltä Ammo vanhat jäärät, jotka ovat jo vähän eläkkeellekin menossa? Sanotaan, että tekniikka ja voima ei korvaa kokemusta, ja kokemusta Bad Boysilla riittää 25 vuoden verran. I'm putting you on a new team. You're working with Ammo now. Cap, Ammo is a high school musical boy band with guns. You look great, Grandpa. So you're that guy. There's always one. Right up till there's not. That's what I like, teamwork. I'm the definition of half man, half drugs. That's the club. Bad boy, that's the song. Marcus, somebody's trying to kill me. Who wants to kill you? I don't trust a person that don't want to kill him. Hell, put my name up there. Thanks a lot. We got it, Marcus. We appreciate it. But family is the only thing that matters. So I'm not letting you go on a suicide mission alone. One last time. One last time. It's official. I survived what I've been through. Y'all got drama. The saga continues. We ain't going nowhere. We ain't. Oh, shit! Get in! There's a pit bull! Let's go! Come on, let's go! Let's go! Where the hell are you getting all these helicopters? Luvassa on tulta ja tuppuraa, huumekartellia, lapsia, naisia, vaimoja, paljon muutakin. Aika rientää siivillä tätä elokuvapläjäystä tuijottaessa. Ainahan asiat olisi voinut tehdä paremminkin, mutta tämä leffa lunasti minun odotukset ja suosittelen tätä kaikille, jotka tykkäävät rosvoja poliisileffoista. Annan pahoille pojille 4 tähteä. Kiitos teille taas mielenkiinnosta. Ensi kerralla meillä on luvassa sotaleffa Taistelulähetit 1917, Jäähyväiset ja Just Mercy ja ehkä vielä jotain muutakin, mutta nyt on aikaa lopettaa ja on jälleen kerran aika sanoa hei hei, eli moi moi!